Hyvät naiset ja herrat, toivotetaan tervetulleeksi koomikko Matti Patronen! Kiitos. Terve. Mahtava olla täällä tänään. Hei, tänään ei sitten tarvi pidättää naurua. Joo. Hei siellä takarivissä, jos ei näy tänne eteeni, ei muuta kuin kaivatte nyt ne suurennuslasit esille. Mites nuo matkapuhelinliittymät? Kaikilla taitaakin olla DNA-liittymät. Suomessa vakavat rikokset ratkaistaan tosi nopeasti. Tuntuu, että Puudumin mysteeri oli vasta niin kuin eilen ja eiköhän se Kyllikkisaaren murhaajakin juosta tässä ihan lähipäivinä kiinni. Hei, me ollaan kyllä RKP, ei KRP. RKP, rikoskeskuspoliisi. No ei nyt sentään, siis suomenruotsalainen kansanpuolue RKP. No, welcome to Uleåborisen, vai miten se ruotsiksi sanotaan? Hei Matti, sä voit puhua ihan suomen kieltä. RKP on myös suomenkielisten puolue ja me ajetaan Pohjois-Suomen etua. Niin, Suomi-Finland perhana. Just, precis. Olihan keikka. Vaaliohjelma. Kansainvälinen. Liberaali. No, tähän kuulostaa ihan järkevältä, kun suomeksi lukee.